Joo, kiitos paljon ja kiitos, että saan olla täällä teidän kanssa tänään hirsiseinien sisäpuolella ja aurinko paistaa kauniisti siellä ulkona. Ja kiitos Tanja johdattelusta tähän päivän aiheeseen. Eli mä olen tosiaan Pia Eriksson THL:stä kehittämispäällikkönä siellä ja nyt tässä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassa LAPEssa niin vastaan pääasiassa sijaishuollon kehittämisestä. No niin, sieltä se esitys löytyy. Saako sen? Joo, mutta se ei näy tässä nyt. Ei, joo, okei. Okay. Mä seison sitten vähän näin sivuttain, niin näen myös itse. Eli ihan aluksi niin mä kerron jonkin verran näistä yhteiskehittämispäivistä ja sitten sen jälkeen siirryn tämän mallinnuksen esittelyyn, eli lastensuojelun terapeuttisen laitoskasvatuksen mallinnus, joka meillä on tänään käsittelyssä. Nämä yhteiskehittämispäivät, niin tämä konsepti kehitettiin tuossa viime keväänä ja on tosiaan sosiaalialan osaamiskeskusten ja THL:n yhdessä kehittämä konsepti, joka rakentaa samalla tämmöistä tutkimusperustaista kansallisesti koordinoitua lastensuojelun kehittämisen toimintamallia. Ne on suunniteltu alueilla osaamiskeskusten, maakunnallisten LAPE-hankkeiden ja muiden alueellisten toimijoiden ja THL:n yhteistyönä. Ja jos mä laskin oikein, niin tämä taitaa olla 12 yhteiskehittämispäivä tänään. Ja mukaan päiviin kutsutaan aina ammattilaisia, lastensuojelun ammattilaisia, kokemusasiantuntijoita tai asiakkaita, yhteistyökumppaneita ja tutkijoita. Ja ajatuksena on tosiaan se, että olisi aina semmoinen moniääninen porukka, jossa syntyisi vuoropuhelua ja yhteiskehittämistä. Eli asiakkaiden kokemukset ja tieto, ammattilaisten kokemus ja tieto ja tutkimuksen tuottama tieto ovat kaikki yhtä arvokkaita ja ajatuksena on, että niistä syntyy ja rakentuu sitten uutta tietoa. Ja jotta tämä onnistuisi, niin on tärkeää, että kaikkia näitä ryhmiä pyydetään mukaan alusta asti kehittämistoimintaan. On ajatus, että reflektoidaan, yhdistellään eri näkökulmia ja pohditaan asioita yhdessä. Ja tosiaan näiden eri tiedonlajien tasapainon löytäminen on tavoitteena. Oleellista on arjen käytännöistä nouseva kokemus ja tutkimustieto. Ja yhdessä tuotetaan ideoita, jalostetaan, täsmennetään, arvioidaan näitä mallinnuksia, jotka on kehittämisen kohteena näissä päivissä. Ja kuten totesin, niin pyritään aina moniäänisyyteen ja moninäkökulmaisuuteen. Ja tosiaan eri puolilla maata on nyt järjestetty jo useampia päiviä suurin piirtein samalla konseptilla. Eli aina on ensin mallinnuksen esittely, sitten on kommenttipuheenvuoro ja sitten iltapäivällä siirrytään ryhmätyöskentelyyn. Ja näiden päivien tuottama materiaali, niin siitä kootaan materiaalipankki, eli THL:n sivuille tulee kaikki esitykset, ryhmätyön tuotokset, eli sieltä löytyy tällä hetkellä 11 aikaisemman päivän materiaalit, ja niitä saa tosi mielellään käydä katsomassa ja myös hyödyntää. Eli sieltä voi katsoa luentoja joko itse tai sitten työpaikalla tai oppilaitoksessa tai ihan missä tahansa, eli ne on ihan vapaasti hyödynnettävissä. Ja samalla mainostan seuraavaa yhteiskehittämispäivää. Se tulee olemaan Porissa 12.4. ja käsittelee sijaishuollon ohjausta ja valvontaa, joka läheisesti liittyy tähän laitoshoidon teemaan myös. Mutta näillä sanoilla yhteiskehittämispäivistä ja siirrytään sitten tämän päivän teemaan, eli laitoshoitoon.
Ja otin tähän ihan taustaksi vähän tilastotietoa siitä, että miltä tämä sijaishuollon kenttä näyttää, eli kodin ulkopuolelle sijoitettuna olleet lapset ja nuoret sijoitusmuodon mukaan. Ja tästä näette, siinä on se liilapalkki, tuolla on laitoshoito ja noin lähes 40% lapsista on laitoshoidossa. Ja tiedetään, että yli 80% näistä laitoksista on yksityisiä. Nyt tämä rätisee vähän. Yritän pitää ehkä vähän kauempana. Ja tässä on sitten samaa tilastotietoa maakunnittain. Eli sieltä voitte hakea Etelä-Karjalan ja Kymenlaakson. Ja katsoin, että nämä on nyt sitten huostassa olevat, eli vähän eri tilastoa, mutta näin nopeasti katsottuna, niin noin 20% laitoshoidossa. Ja siinä näkyy, että eri puolilla maata on vähän eri tavalla jakautunut sijaishuoltomuodon mukaan. Ja sitten otin tähän esille nyt tämän LAPE-hankkeen kehittämiskuvan. Eli tähän on nyt kerätty vihreällä kaikki ne maakunnat tai maakunnalliset hankkeet, joissa tällä hetkellä kehitetään laitoshoitoa. Eli aika kattavasti meidän maassa. Eli Pohjois-Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa, Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Satakunta, Varsinais-Suomi, pääkaupunkiseutu, Kymenlaakso, Etelä-Karjala, Etelä-Savo, Keski-Suomi, Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjala. Ja näissä kaikissa ollaan tosiaan kehittämässä ja pilotoimassa nyt tätä mallinnusta, jota myös tänään käsitellään. Ja sitten itse mallinnukseen. Eli se on tosiaan THL:n työpaperina ilmestynyt viime keväänä. Kirjoittajana, sihteerinä siinä on ollut Eeva Timonen-Kallio, Laura Yliruka ja Pekka Närhi. Ja se on saatavilla netistä. Ja tämä on yksi mallinnus useiden joukossa. Lastensuojelun osalta tehtiin 5 mallinnusta. Ja sitten sen lisäksi vielä erityis- ja vaativan tason palveluiden yhteisiä mallinnuksia. Mutta tämän lisäksi on siis perhehoito, lastensuojelun perhehoito, sijaishuollon ohjaus ja valvonta. Sitten on systeeminen lastensuojelu ja perhetyö ja perhekuntoutus. Ja nämä tosiaan syntyi työpajaprosessin tuloksena syksyllä 2016. Siinäkin oli yhteiskehittäminen ideana, eli moniäänisesti. Paikalla oli ammattilaisia, kokemusasiantuntijoita, tutkijoita, jotka sitten yhdessä pohtivat, että mihin suuntaan haluamme kehittää näitä kokonaisuuksia. Eli nämä on tavallaan tahtotilan ilmauksia ja konsensuksessa syntyneitä linjauksia siitä, että mihin suuntaan kehittämisen tulisi suuntautua. Ja tuossa näkyy tosiaan toimeksianto, mikä tällä ryhmällä oli, eli heidän tavoitteena oli kuvata kuntouttava, kasvatuksellinen, hoidollinen, terapeuttinen, viitekehyksiä yhdistävä lapsilähtöinen laitoshoidon malli. Ja he sitten lähtivät sitä rakentamaan, ja tähän valittiin tämä terapeuttinen orientaatio ja sosiaalipedagoginen orientaatio pohjalle, ja sitten sen lisäksi lisättiin tämä lapsikeskeinen suhteissa rakentuva työskentely, joka perustuu Tobi Fattoren ja kumppaneiden tutkimukseen lasten koetusta hyvinvoinnista. Ja aloitan tästä terapeuttisesta orientaatiosta. Ja olen nostanut tähän nyt tutkijoiden Wittakerin
ja kumppaneiden listausta siitä, että mitkä nämä keskeiset periaatteet terapeuttisesta orientaatiossa on. Tässä on ensimmäisenä turvallisuus, eli laitoksen tulee olla lapselle tai nuorelle turvallinen ympäristö kaikin tavoin. Eli lapsen tulee olla suojassa väkivallalta, kaltoinkohtelulta, kiusaamiselta ja turvallisuuden tulee läpäistä sitä arkea siellä. Eli on tärkeää, että lapsella on turvallinen tunne, eli turvallisuuden tunne. Sitten toinen tärkeä periaate on yhteistyö lasten vanhempien kanssa, joka on nostettu tähän. Eli tuetaan lapsia ja nuoria heidän oman edun mukaisesti yhteydenpitoon läheisiin ja samalla myös osallistetaan ja otetaan mukaan lapsen perhe ja muut läheiset laitoksen arkeen. Eli tuetaan sitä yhteyttä. Kolmantena tässä on ankkuroituminen lapsen lähiympäristöön. Eli on tärkeää, että lapset ja nuoret on osa muita lasten ja nuorten kasvuympäristöjä sen laitoksen lisäksi. Laitoshoito ei voi tapahtua tyhjiössä. Ja sitten tähän on neljänneksi nostettu se, että tässä on kyse laajemmasta terapeuttisesta orientaatiosta ja siitä, että ymmärretään sen arjen merkitys ja vaikutus. Tässä ei tosiaankaan ole kyse mistään tietystä menetelmästä, mutta se ei tietenkään poissulje sitä, että menetelmiä voidaan käyttää, mutta tosiaan tämä arjen tärkeys tässä ja se, että tavallinen arki voi jo itsessään olla terapeuttista. Arjessa jaetaan yhdessä, sitä eletään yhdessä ja ihmissuhteet arjessa on tärkeitä. Ja sitten viidentenä tähän on nostettu tutkimustietoon perustuvien vaikuttavien ja siirrettävien mallien tunnistamista. Eli tärkeää, että kytketään kehittämistä, tutkimusta laitoshoitoon ja tosiaan myös menetelmiä voidaan tutkia ja katsoa, miten ne vaikuttavat. Ja sitten vielä olen lisännyt siihen, että tähän orientaatioon liittyy kiinteästi myös traumanäkökulma. Eli tiedostetaan trauman merkitys, tuetaan lasta, ymmärretään sen vaikutukset esimerkiksi käyttäytymiseen, tuetaan lasta tunteiden käsittelyssä ja sen trauman käsittelyssä. Ja sitten tämä toinen lähestymistapa tai orientaatio, joka tässä on vahvasti mukana, niin on tämä sosiaalipedagoginen, jota ehdotetaan vähän sen henkiin herättämistä ja vahvistamista suomalaisessa laitoshoidossa. Eli uudistetaan ja vahvistetaan tätä näkökulmaa. Ja tässä on osittain samoja elementtejä kuin siinä edellisessä, eli nämä sopii erittäin hyvin yhteen, mutta tässä korostetaan oikeastaan tätä arkikeskeisyyttä, yhteisen arjen jakamista ja elämistä ja sitten sen lisäksi elinikäistä kasvua ja kehitystä, eli tässä on tämä oppiminen mukana ja tämän pedagogisen suhteen keskeinen merkitys. Ja sitten yhteisöllisyys on toinen asia, joka nousee vahvasti tästä orientaatiosta, kulttuurisuuden ja yhteisöllisyyden korostaminen. Ja sitten tässä on vahvasti mukana tämmöinen muutossuuntautuminen ja empowerment-ajattelu, eli se toivo sinne tulevaisuuteen ja osallisuuteen liittyvät asiat, jotka oli jo tässä aamulla esillä. Ja tämän mukaan on tärkeää tukea lapsia ja nuoria yhteiskuntaan kiinnittymisessä. Eli oikeastaan vähän samaa asiaa kuin tuossa edellisessä, että ollaan osa muuta yhteiskuntaa, ei pelkästään sen laitoksen arkea.
ja tämän yhteisöllisyyden ja osallisuuden kautta niin pystytään vaikuttamaan toimijuuteen ja tunteeseen siitä, että on kykenevä ja pystyy vaikuttamaan omaan ympäristöönsä. Ja sitten tosiaan kolmantena juonteena tässä mallinnuksessa on tämä lapsikeskeinen suhteissa tapahtuva työskentely, eli lasten suhteissa rakentuvat tärkeimmät hyvinvoinnin osa-alueet, jotka oli siis niitä faktoreja kumppaneiden ulottuvuuksia lasten subjektiivisesta hyvinvoinnista. Ja ne oli myös tuossa jo aikaisemmin esillä, eli turvallisuus, positiivinen minäkuva ja toimijuus. Ja oikeastaan tuosta positiivisesta minäkuvasta ja toimijuudesta jotenkin se ajatus siitä, että lapsi ja nuori saisi kokea, että hän on hyvä juuri sellaisena kuin on, että hän uskoo omiin kykyihinsä ja tulevaisuuteen ja suuntautuu sinne. Tämä kuva on sieltä raportista otettu suoraan, eli tässä on nyt lastensuojelun terapeuttisen laitoskasvatuksen keskeiset elementit. Eli tämä on semmoinen yhteinen viitekehys, joka tosiaan rakentuu näiden toimijuuden, turvallisuuden ja minäkuvan pohjalle. Ja tämä on semmoinen, joka tämän työryhmän mukaan hyvin kokos näitä tärkeitä asioita. No, mun pitää oikein tulla tähän, että mä näen. Eli siinä on tosiaan tämä subjektiivinen hyvinvointi on siinä keskellä. Ja sitten näissä sarakkeissa on itsenäisen elämän taidot, koulunkäynnin turvaaminen, mielenterveyden hoito, nivelvaiheiden huomioiminen. Ja siinä esimerkiksi erityisesti jälkihuoltoon siirtyminen on nähty kriittisenä nivelvaiheena. Lapsen oikeudet, perusterveydenhuolto, laitoskasvatuksen ja hoidon suunnitelmallisuus, pysyvät ihmissuhteet, laitoskotina, turvallisuus eli safety first -periaate, yhteisöllisyys, tukihenkilö vanhemmalle, perheen pitäminen lapsen elämässä, oman historian läpikäynti ja vertaisryhmä. Ja sitten siellä taustalla on tämä ammatillinen osaaminen ja sitten organisaation johtaminen ja laadukas kilpailutus, jotka tavallaan luo perustaa tälle koko työskentelylle. Ja tämä yhteisön kokemuspeli, jota te saatte myös tänään pelata, niin perustuu pitkälle tähän viitekehykseen. Sitten oikeastaan näiden kolmen juonteiden lisäksi niin tässä raportissa on esillä vahvasti tämä lastensuojelun ja psykiatrian yhdyspinta ja on halunnut nostaa sen tähän tärkeäksi asiaksi. Eli laitoshoidossa olevista lapsista eri arvioiden mukaan niin 60-80% on myös lapsi- tai nuorisopsykiatrian hoidon tarpeessa, eli se yhteisasiakkuus on todella määrällisesti suuri. Ja yhteistyöhön liittyy erilaisia haasteita, jotka varmaan on tuttuja näiden parissa työskenteleville. Eli ne saattaa liittyä ihan eri taustoihin, siihen, että ei tunneta, mitä toinen tekee, resursseihin, moneen asiaan. Ja näiden ratkaisemiseksi niin ehdotetaan toisten työn tuntemista, tiivistä yhdessä työskentelyä, yhteisen tavoitteen määrittelyä ja myös ihan yhteistyökäytänteiden kehittämistä, sopimista, roolit, vastuu ja sitten johtamiskysymys on erittäin tärkeä myös tässä, eli yhteensovittava johtaminen. Sitten tässä ehdotetaan laitosten toimintaprofilointia psykiatrisen osaamisen mukaan ja tämmöistä porrasteisuusajatusta,
Mutta toisaalta todetaan, että porrasteisuuden tulisi toteutua ilman, että lasta siirretään. Eli se hoito pitäisi olla mahdollista tuoda sinne laitokseen. Eli tavallaan erotetaan koti ja hoito, vaikka se on vähän keinotekosta. Eli sillä tavalla, että jos lapsi on hoidon tarpeessa, niin hänen ei välttämättä tarvitsisi vaihtaa kotia, vaan se hoito saataisiin yhdistettyä sinne kotiin. Ja tosiaan tätä pysyvyysajattelua lapsen näkökulmasta, eli sinne laitoksen arkeen saatetaan myös tarvita ulkopuolista tukea, mutta lapsen kannalta tai nuoren kannalta olisi tärkeää, että pyritään siihen pysyvyyteen. Ja sitten vielä joitakin viimeisiä asioita, jotka halusin tähän nostaa esille, eli tämä kokonaisvaltaisuus. Tässä on tosiaan kyse, puhutaan orientaatiosta ja lähestymistavasta ja viitekehyksestä. Eli ei ole kyse yksittäisestä menetelmästä, vaan sijoitettujen lasten kasvatus, arkinen huolenpito, arjen kautta tapahtuva terapeuttisyys sekä lapsen tarvitseva hoito ovat kokonaisuus. Ja ympäristöjä, jotka tukevat lasta kokonaisvaltaisesti, laitos yhtenä semmoisena ympäristönä. Ja tietysti tämä kaikki tähtää siihen, että lasten yksilöllisiin tarpeisiin pystytään vastaamaan parhaalla mahdollisella tavalla. Tämä perheasia oli jo esillä, mutta kuitenkin se, että näissä molemmissa orientaatioissa tämä perheen kanssa tehtävä työskentely ja heidän osallistaminen myös lapsen arkeen ovat tärkeitä. Ja sitten osaamisen varmistaminen ja vahvistaminen, moniammatillista koulutusta, laitoshoidon osaamisen vahvistaminen nähdään tärkeänä. Ja sitten tämä yhteensovittava johtaminen, kun tarvitaan monen eri alan asiantuntemusta. Joo, eli näin lyhykäisyydessään tämä itse mallinnus. Moni teistä on varmaan tutustunut siihen. Jos haluatte vielä tarkemmin tutustua, niin löytyy netistä. Mä halusin nostaa tähän kaksi muuta LAPE-julkaisua, jotka läheisesti liittyy tähän. Eli ennen tuota työpaperia niin Erosen Tuija ja Laakson Riitta teki kansainvälisen kirjallisuuskatsauksen, jossa myös näitä samoja orientaatioita nostettiin esille. Eli sitä on käytetty pohjana tuossa mallinnuksessa. Siihen kannattaa myös tutustua. Ja sitten tämä toinen mallinnus, mä pahoittelen, että tässä on nyt semmoinen versio, että siitä on pudonnut kirjoittajat pois, eli Hoikkala Susanna, Kojo Raija, Tervon Jaana ja Aaltosen Teija oli sihteereinä tässä lapsikeskeisen ja lapsen oikeusperustaisen sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan mallin kirjoittamisessa, ja se on työpaperi 19/2017. Eli niihin kannattaa myös tutustua. Ja tosiaan se yhteiskehittämispäivä silloin huhtikuussa, jonka mainitsin tuossa alussa, niin siinä käsitellään ohjauksen ja valvonnan mallia. Siitä mallista oikeastaan nostin muutamia asioita tähän esille. Eli lapsikeskeisyys, lapsen oikeuksien viitekehys on siellä taustalla, ja siinä etsitään keinoja sijoitettujen lasten ja nuorten oikeusturvan toteutumisen varmistamiseksi ja heidän omia oikeuksiaan koskevan tietoisuuden vahvistamiseksi. Selkiytetään ja yhdenmukaistetaan nykyisiä toimintatapoja, ohjaus- ja valvontatoimijoiden rooleja. Ja kartoitetaan vuorovaikutteisesti ja lapsiystävällisesti lasten ja nuorten hyvinvointia sosiaalityöntekijä ja lapsen vuorovaikutuksessa. Eli
pyritään systemaattisiin käytäntöihin lasten näkemysten ja kokemusten selvittämisessä. Ja sitten suosituksena on, että maakuntiin luotaisiin puolueeton yhteydenottotaho sijoitetuille lapsille, eli esimerkiksi lapsiasiamies. Ja tuossa laitoshoidon mallinnuksessa oli yhtenä asiana nostettu esille laatukriteerit ja niiden puuttuminen. Ja otin tähän nyt esille semmoisen asian, mikä on meillä meneillään LAPessa. Eli ollaan nyt lähdetty määrittelemään sijaishuollon laatukriteerejä laajalla joukolla. Ja meillä on itse asiassa huomenna yhteistyöpäivä, jossa kokoonnutaan yhteen miettimään näitä. Ja ihan tästä luonnosvaiheesta niin poimin joitakin kriteerejä, jotka mun mielestä keskustelee erittäin hyvin tämän mallinnuksen kanssa. Eli lapsi kokee olonsa turvalliseksi sijaishuoltopaikassa, häntä tuetaan pitämään yhteyttä hänelle tärkeisiin läheisiin, lapsen läheisten osallisuutta lapsen arjessa tuetaan ja lapsi on osallinen niin sanotuissa tavallisissa lapsuuden ja nuoruuden yhteisöissä. Eli luonnosvaiheessa meillä on mukana tämän tyyppisiä kriteerejä ja se työ jatkuu, mutta tämän vuoden puolella tuossa syksymällä niin sijaishuollon laatukriteerit valtakunnalliset niin valmistuu. Noin, eli tässä oli lyhyt mallinnuksen esittely ja annetaan nyt tilaa ja aikaa kommenttipuheenvuoroille, eikö näin? Kiitoksia.